tänään puhutaan suomeksi. Ja Arnolla tuossa vieressä ja sanoi, että kun mun treenit on mennyt niin lyhyeksi, niin on varmaan jäänyt se hoisilma ottamatta aamupuuron kanssa. Ja siinä voi olla puolet totuuden siemenäkin. Että ollaan niinku melkein natikkana liikenteessä. Eikö se riitä, kun vanha sanoi, että on melkein? Sä alkat himmeltyä kohta kuolia. Eli mä oon vieläkin täällä hittitreenissä ja tänään on oikeastaan niin kuin kaikki rinta, olkapää ja hauis. Muuten pitäisi hauis olla erikseen selkäpäivällä, mutta mä oon lyhentänyt niin, että nyt kolme harjoitusta koko treeni. Ja tää tehdään nyt kerran viikkoon. Down.
Kuusi puoli.